No niin, Tero Lehterä, tästä sarjasta odotettiin tiukkaa ja jännittävää sarjaa, ja sellainen todennäköisesti saatiin lauantaina, nähdään vasta sitten sarjan ratkaisu. Kyllä näin, että pelikanssi oli, tuli sillä tämän kauden perinteisellä kovalla hyökkäyspään paineistuksella, ja ei oltu niin valmiita kuin olisi pitänyt olla, että aiheutti meille hankaluuksia, maksoi siinä yhden maalinkin, ja toiseen erään päästiin hyvin mukaan, mutta sitten ei ihan riittänyt kärsivällisyys loppuun asti, vaikka siitä painotettiin aika paljon. Niin, siinä oli myös paljon Saipalla toisessa erässä ylivoimaa, 4 ylivoimaa peräperään, mutta tänään ylivoima piiputti. Niin, piiputti. Siihen pitäisi jotain varmaan sitten lauantaiksi keksiä. Maaleja. Ei muuta kuin lauantaina katsotaan sitten, kumpi menee jatkoon. Juuri näin, parempi menee varmasti jatkoon. Kiitos. Kiitos. Ja sitten Petri Matikainen, onnittelut voitosta, ja tästähän sama kysymys kuin Tero Lehterälle, tästä povattiin kovaa, tiukkaa sarjaa, sellainen, että sitä saatiin ratkaisu just siihen peliin, mikä on se ratkaisupeli, niin se on kaikkein makein paikka. Joo, tänähän oli ihan kiva, kun oli yleisöä ja ihan hyvä meininki, että tästä mennään sitten eteenpäin, että ei tässä oikein muuta sanottavaa sen kummemmin ole. No luonnollisesti vähän kuitenkin matsia. Hyvä alku, heti päästiin terävästi, peli kanssa pääsi terävästi tähän peliin, ja Saipalle ei paljon laukaisupaikkoja edes ensimmäisessä erässä kehkeytynyt. Joo, pelattiin ihan mallikas peli, parempaan pystytään. Mallikas peli, kone on vähän aukeamassa ihan, ja Lepan meidän numero 9, niin keuhkot on vasta niin kuin lähdössä käyntiin, että tasainen, tiukka playoff-vääntö. Hyvä, että kausi jatkuu. Näin juuri, ja se vääntö saa sitten kruununsa tämän sarjan osalta lauantaina. Kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä siihen matsiin. Kiitos.